Morjesta vaan. Hei, semmonen homma, että Jackie Chan täyttää 70 vuotta ja oi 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 oi. Meillä on Apassin kanssa semmonen pieni live-lähetys, missä vertaillaan meidän Jackie Chan kokoelmia, että se on sitten 6. päivä huhtikuuta, että päivää ennen tätä H-hetkeä kyllä, että näin. Mutta sitä varten tulin tänne sitten 5 tähden elokuvadivariin vähän etsimään Jackie Chan elokuvia. Eli mennään katsoa, mitä täältä löytyisi käytettyjä ja uusia, ja sen lisäksi katsotaan, mitä muuta löytyy. Ainahan mulla on Seagalit haussa myös, että niin katsotaan, mitä tällä kertaa löytyy. Hei, let's go! Siinä on semmonen, mutta ei oo Jackie Chan. Oi oi, siinähän on Jackie Chan klassikko kyllä. Battle Creek Bros. Robert Closen filmoit vuonna 1980 sitten. Hieno paketti. Näyttäis olevan tää ATF-filmissin pelätiä. Joo. No, tässähän on kyllä Jackie Chan on pienessä roolissa, mutta tämähän löytyy tietysti hyllystä, on kyllä on mahtava boksi kyllä. Sitä saa vielä täältä. Siinähän on aasialaista aika mitään. Ui ui. Ui. Mutta ei. Ei Jackie Chan. Ei Jackie Chan. Niin, siinä on Jackie Chan Collection ja sitten Apasta vissiin löytyy nää. Joo. Hand of Death, New Fist of Fury, Shaolin Woodman, The Kill With Intrigue, Killer Meteos, Snake Train Arts of Shaolin ja Magnificent Bodyguards. Toinen. Oi oi oi. No, siinä on Spiritual Kung Fu Dragon Fist. Fearless Hyena, Young Master, Half Love, Kung Fu, Dragon Lord ja Fearless Hyena 2. Vielä sitten Vintage Collection. Chani, hyvä. Siinä on Winners and Sinners, Path of Track, Twinkle Twinkle Lucky Stars, My Lucky Stars The Protector, Dragons Forever ja Olin God. Joo, ui ui. Ja vielä yksi. Kestä. Kunta pitää. Siinä on Jackie Chanin ehkäpä mielenkiintoisin filmi. Ei vaan kun se. Toi Jape ja Raulin suosikkielokuva kyllä tämä Howard. Tarvitsisi varmaan ostaa Raulille lahjaksi, että kun se tykkää sitä, niin vitu. Sitten, joo. Queen Dragons. Hei, teet filmissä, luure. Edition.
Sir Motor. Oi. Täällä vaikka on mitään. Oi, oi, oi. Drag and low. Hard of the crack. Sama uusi. Vierne. Sitten näitä käytettyjä sit vähän perkaamaan. Löytyisikö täältä sitten vähän noin Jackie Chania. Mistä voisi olla Jackie Chan? On you mission? Joo, täältä. To kill with intrigue. Kansipelistä muua selvästi. Siinä on Niko 75 suosittu. Sikäli jaa. Oi, sukki.
Jaa, sitten ollaan palauduttu tänne kotipuoleen ja katsotaan nyt sitten, mitä oikein tarttui meille Jackie Chan haaviin viiden tähden leffan divarista. No niin, ensimmäisenä onkin tämmönen filmi kuin To Kill With Intrigue. No, tää on näitä jotain 70-luvun tuotoksia, paljon ennen aikaa, ennen kuin Jackie oli Jackie Chani. Niin se teki näitä halpis kung fu elokuvia ja siis mä oon itse asiassa nähnyt tämän elokuvan joskus 1 000 000 vuotta sitten. Ja se juttu taisi mennä sillä lailla, että Apassi, kun oli hirveä niin kuin Jackie Chan elokuvien keräilijä, niin se osti tuolta elokuva-aitasta Tampereelta, niin osti hirveän isoa rahaa sitten semmoisen joku Englanti-importin, tämmöisen uuden karheen importin sitten, mitä sai jollain mitä 140 markalla jotain tämmöisen, osti semmoisen ja sitten me mentiin kattoon sitä, sitten en nyt tiedä kenenkään tykö mentiin kattoon, mutta pointti oli se, että niinku, oltiin kaikki sieltä, jes jes, uutta Jackie Chania, niinku, siis ei me niin hyvin tiedetty siihen aikaan, että mitkä on Jackie Chania elokuvia ja mihin aikaan ne on tehty, niin siis me kuviteltiin, että okei, no, tämä voi olla ihan yhtä hyvä kuin joku Project A jotain semmoista. No me mentiin kattoon sitä sitten ja voi pojat, mikä pettymys oli siinä sitten, kun katsottiin sitä, että tämä on just näitä tämmöisiä, niin kuin, miten sen sanois, nätisti 2 pennin tämmöisiä niin kuin 70-luvun kung fu-elokuvia ja siis huonosti tehty, huonosti näytelty, huonosti dubattu, paskakuvan laatu, täyskuvalle ängetty väkisin, siis ihan, siis kaikki vaan oli vaan niin, kuin niin päin helvettiä kuin vaan voi olla. Me oltiin sillä, että ei saatana. Ja Apassilta nyt kyllä iskeytyy käsi syvälle paska. Täytyy vielä tämä tarina tarkastaa sitten, kun ollaan Apassin kanssa livessä. Mutta To Kill With Intrigue! Varmasti on klassisen kungfuun rakastajalle on tärkeä elokuva, mutta mun mielikuvat ei tästä nyt niin kamala hyviä ole, niin joo. Mutta sen mä voin sanoa, että tämähän sisältyy yhteen niistä pohjoismaisista Jackie Chan Blu-ray-boksista muistaakseni tämä To Kill With Intrigue, niin siellä on varmaan paljon siellä kuvaruudun toisella puolella semmoisia ihmisiä, jotka tän on joskus nähnyt. Tämä on joku ihme julkaisu, joku erittäin budjettijulkaisun oloinen filmi. Oikeastaan semmoinen julkaisu, mistä nämä on tarkoituskin katsoa. 6 € oli tällä vaihtohinta sitten. Ja sitten on tämmönen Mission Force, pääosassa Jackie Chan ja Wang Yu. Ja siis niinku vuodelta 83, eli sama vuosi Jackie Chan tuli helvetisin leffoja, mukaan lukien sitten se elokuva, mikä teki Jackie Chanista Jackie Chan, eli Project A, tuli samana vuonna, ehkä varmaan vähän myöhemmin, kun tää oli tullut sitten tämä Mission Force. Tässä on kyseessä saksalainen DVD ja täytyy kyllä sanoa, että leffa on kyllä semmoinen, mistä en ole ikinä kuullutkaan, että niin kun, tää on just tätä, että niin kun kaikki Jackie Chania ei ole ikinä tullut nähtyä sitten, että nämä on just näitä tämmöisiä välinputoja filmiä sitten, mutta näyttää ehkäpä vähän paremmalta kuin toi To Kill With Intrigue, mutta en tiedä sitten, kun tosiaan en ole nähnyt, mutta sen mä tiedän, että tääkin löytyy yhdessä niistä Scandi-DVD-bokseista tai Blu-ray-bokseista, mitä on julkaistu. Että siellä on varmaan joku, joka on tämän Mission Forcenkin katsonut sitten.
Ja sitten oli Canton Godfather, eli Canton Godfather, eli Mr. Canton ja Lady Rose, tämä DVD mainostaa itseensä. Ja koska tässä lukee pelikylä, mikä on mun mielestä kauhean kiva sana, mä tykkään sanasta pelikylä, eli espanjan kieltä ja se tarkoittaa elokuva. Niin espanjankielinen versio sitten, tai espanjan versio sitten, toivottavasti tässä on muuten subtitlet sitten englanniksi, mutta Jackie Chan vähän tätä tämmöistä niin kuin, no miten se taas kunnianhimoisempaa osastoa, ja multa löytyy sitten se suomalainen DVDkin, mikä on helvetin harvinainen tästä, mutta niin kuin, vittu, täytyy kyllä sanoa suoraan, että niin kuin, ei ollut kamala hyvä elokuva, ja pituus oli ihan liikaa, 102 minuuttia. Muistaakseni DVD-versio, Hong Kong-versio, oli vielä niin kuin paljon enemmän kuin 2 tuntia. Tämä on vaan niin kuin hämärä muistikuva. Mutta tässä on nyt sitten tämmöinen Canton Godfather sitten. Joo. Vähän tämmöinen niin kuin 20-luvun gangsterityylinen elokuva, missä Jackie Chan on sitten vähän niin kuin tämmöinen Marlon Brando-tyylinen Godfather sitten. Mutta joo, That's it. Siihen mun muistikuvat loppu. Sitten joku ihan täysin tuntematon elokuva meikäläisellä. Robin B. Hood. Joo, siis tää on uudempi elokuva sitten tämä. Vuodelta 2008 tämä elokuva. Joo, eli tosiaan Jackie Chanin uudempaa Hong Kong-tuotantoa sitten. Ja näyttää aika tämmöiseltä säihkyvältä elokuvalta sitten. Kyseessä on UK-julkaisu tässä. Ja sen on julkaissut semmoinen kuin Cine Asia sitten. Dragon Dynastun sitten Eurooppaan levittämänä sitten jo. Tässä on ihan oikein special featureitakin. Ja kyllä näyttää olevan kaikin puolin kunnon versio kyseessä tässä. Että on kaksi levyäkin täällä sisällä. Että niin kuin nyt on deluxe-settiä sitten joo kyllä luvassa. Mutta elokuvasta en valitettavasti osaa yhtään mitään kommentoida, koska tämä vaikuttaa kyllä, siis tämä vaikuttaa niin kuin just tämmöiselle uudelle Jackie Chanille, että niin kuin tosi perheystävällistä kiinalaista viihde-elokuvaa sitten, mutta niin se on mun ensimmäinen mielikuva, mikä tässä tulee, kun mä katson tätä kantaa. Passi varmaan on nähnyt ja sen kanssa varmaan keskustellaan siitä. Joo, tässä oli siis 4 Jackie Chan elokuvaa, mitä löytyy, ja tästä tulee ihan hyvä arvontaboksi sitten seuraavassa live-lähetyksessä, kun puhutaan Jackie Chan 70 vuotta. Ui. Mutta ei siinä vielä kaikki. Lisäksi löytyi oikein muoveissakin sitten uutena ostin 25€ Slasher Classics Collection. Sleepaway Camp 3 Teenage Wasteland. Joo, en ole ikinä nähnyt ja mä en olisi varmaan muuten ehkä ottanut tätä, mutta mulla on tällä hetkellä huuto sisällä Sleepaway Camp 2. Se menee huomenna kiinni, tai siis kun mä tätä nauhoitan, niin huomenna tästä. Kävi miten kävi, mutta tässä on nyt tää kolmasosa ainakin sitten. Ja tää on varmaan pitkän aikaa sitten ollut out of print, tää kyseinen Slasher Classics Collection, mikä on sitten numero 18. Ja tätä tosiaan ei meikäläisellä ollut, että mulla on se ensimmäinen Sleepaway Camp. Se on toi Shout Factoryn Blu-ray, mutta en ole ikinä nähnyt tätä ja täytyy nyt sanoa, että en mä nyt kyllä laadun takia näitä hamstraa, että ei tää välttämättä mikään kauhean hyvä filmi ole, mutta kuitenkin mä haluan nähdä Sleepaway Camp 2 ja 3. Ja lisäksi sitten paskasaavia varten. Oi. Kanavalla siis teen tämmöistä paskasaaviohjelmaa, missä katsotaan paskoja filmejä. Ja tää on pitkään kiehtonut mua. En ole nähnyt, mutta kaikki silminnäkijät todistavat sen, että Warcraft taitaa olla helvetin monta kurapaskaa. Elikkä jos nyt oikein on ymmärtänyt, tää Warcraft on tämmönen multi-user, tämmönen verkkopeli, mikä sijoittuu tämmöiseen magian ja miekkailun maailmaan sitten, missä monstereita, yrkkiä ja kaikkea, ja taikureita ja mitä kaikkea, loitsuja ja tämmösiä, että se on semmoinen vähän niin kuin lifestyle-peli, että missä sä voit omaa hahmoa rakentaa sitten näin. Mutta siitä tehtiin elokuva, ja tää on uskalia sitten julistaa, että Warcraft The Beginning, eli tämä on ensimmäinen osa suuressa saagassa, mutta tämä oli niin vitu iso floppi, että tämä ei saanut enää, tämä teki hirveätä tappioa, eikä todellakaan saanut jatko-osaa, ja jossain vaiheessa tämän sitten katsoin sitä paskasaavia varten, että voin kunnolla kommentoida tätä
kyseistä mestariteosta. Ja sitten yleisen pyynnöstä vielä yksi tähän, ja tätä on moni kysynyt paskasaaviin. Se on tietysti Dwayne Johnson, eli The Rock, elokuvassa Baywatch. Joo, en ole ikinä nähnyt tätäkään elokuvaa, mutta moni on tätä pyytänyt jostain syystä tonne paskasaaviin, että hei, sun kannattaa katsella tää, että tää on niinku todella perseestä. Eli TV-sarja Baywatchiin perustuva sitten koko illan elokuva sitten, missä näyttelee tosiaan Dwayne Johnson sitten jo. Ja ei vittu, 2 tuntia 1 minuutti, herranjumala. Theatrical versio on 1 tunti 56 ja 5 minuuttia pidempi on extended versio. Totta kai minä katson sen pidemmän versio, että voidaan nauttia koko rahan edestä, joo. Sitäkin on lupa odotella sitten tässä jossain vaiheessa tätä kuluvaa vuotta sitten tätä kyseistä herkkupallaa. No niin, siinä nämä. Hei, mitä tykkäsit tästä visiitistä 5 tähden elokuvadivariin? Tuliko kysyttävää? Pistä nämä kaikki sen kommentteihin, kuule. Ja sitten tuu kattoon Jackie Chan liveä sitten, kun on 6. päivä 4. Niin, tuu kattelee sinne, kun Apasin kanssa pistetään vähän Jackie Chan collectionia, vähän vertaillaan, että sitä ei kannata missata. Paina tykkää, jos tykkäsit 5 tähden level divari visiitistä ja yleensä videospace-kanavasta, jos et ole tilannut kanavaa vielä, mistähän tilata. Minä lopetan tältä kertaa nyt ja mene katsomaan tästä seuraavaa videoa. Baywatch, baby. Baywatch. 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 Bayw